Mä en laittaisi sitä ihan suorassa asennossa, että mä laitan pikkusen tuonne koukussa. Se voisi olla suoranakin. Eli tähän polvilumpio tähän alle, vaikka tuohon säärilu tähän nystyrän kohtaan, tähän suunnilleen tästä lähtee liikkeelle. Eli tuohon laittaa sen kiinni. Sitten sen jälkeen polvi koukkuun. Polvi vedä ihan koukkuun niin paljon kuin saat. Ja sitten me vedetään se teippi tuosta tuohon päälle. Ja sitten tuohon noin, toi kiinni. Eli vähän sama kuin mikä oli siinä nilkaskin. Ja se ajatus olisi siinä on se, että ajatus siinä on se, että nyt kun se iho venyy, kun se polvi koukistuu, niin silloin kun se iho venyy ja kun se jalka menee suoraksi, niin se tavallaan tekee niin kuin tämmöisen reaktion tähän lumpioon. Eli se antaa sinne vähän enemmän tilaa liikkua. Se on niin kuin se ajatus. Ja nyt sitten toinen ajatus olisi se, että sen saisi, että vetäisi myös tästä niin kuin tämän polvilumpioon niin kuin molemmilta puolilta tavallaan semmoiset hymyteipit. Katsotaan, miten ne onnistuu sitten. Aina nämä video-onneissa onnistuu. Nyt sä voit vaikka tässä vaiheessa, tai voit sä katsoa, voit sä sitäkin videoida. Että katsoo tämän pituuden, se voi mun mielestä tulla tästä pikkasen yli ihan selkeästi tuohon. Vaikka periaatteessa vaikka vähän liikaakin. Joo. Liikaakin. Ja sitten Rotoajan kestää jonkun pari päivää. Useampia päiviä. Joo. Ja sitten kun sä otat tämän teipin, niin aina nämä kulmat pyöreiksi. Koska muuten noi lähtee, noi terävät kulmat lähtee, se lähtee sitten irti. Et hyvä teippi niin kestää 1–2 viikkoa. Pitää tuossa paikalla. Tämä teippi ei ole varmaan se. Tätä ei välttämättä tarvitse laittaa uutta teippiä, niin. Hyvä. Niin, onko se hyvän teipin ero hinta? No ei se kyllä ole. Nimittäin mä ostin nämä Prismasta, olin ruokakaupassa ja tuli käsky. Ei se ole. Me ostettiin tuon meidän tuossa 04 pojista, niin yksi isukki tilasi tuolta jostain Kiinasta, niin tilasi $3 ruulla. Ja se on ihan hyvä teippi. Se on ulkona. Eli tästä näin nyt mä laittaisin tosta tän kiinni. Ja tässä aina yrittää olla osumatta tuohon, ettei sormet klähmi tuota teippiä. Eli tosta laittaa se tuohon lumpio alle. Noin. Ja sitten aina tästä näin. Tää on niinku tärkeää, kun sä laitat sen tosta niin hyvin, sitä voisit lopuksikin siinä asetella. Ja nyt muistan vielä tässä kohtaa, että tärkein nyt näissä TP:ssä on siis se, että tää ei saa ainakaan niin tehdä huonompaa fiilistä. Ja sitten tosta mä otan ton noin, mä vedän vielä tosta varuiksi ton, niin se ei jää sit siihen pyöriin, niin ton noin. Ja nyt vedä siitä polvi koukkuun maksimit sinne. Ja sitten mä vaan laitan sen tosta tuohon päälle ja itse asiassa se jää nyt vähän liian lyhyeksi toikin. Sormilla tuolta hienosti. Nämä reunat sille hellävaroin kun nämä laittaa näistä ryppyjä, tää legendaarista aina, että nämä saa ilman ryppyjä itsekin, mutta ja nyt se nähdään oikeastaan se vaikutus, näin, nyt kun se jalka suoristuu, niin tässä on nyt se vaikutus. Eli se tekee tämän tavallaan tämmöinen ryppy pitää tulla tähän, koska nyt se nimenomaan tekee sen, että se vähän nostaa sitä lumpia. Se näyttäisi, että se tulee ainakin ihan hyvälle kohdalle. Koitais ihan pikkasen nyt siitä, aina mitä parempi teippi on, niin sit noittei just tuo, että toi on aina suspekti tosta, että se lähtee repeä. Jos se lähtee repsottaa, niin vedät saksille vekes siitä, koetat painaa uudelleen, että jos se ei pysy, niin se toi tuo. Nousitpa seisomaan. Käveles vähän tai ois vähän sen kanssa. Onko huonompi? Ei. Mitä vaikutusta? Olisi nyt vähän jännä. Se on jännä teippi. Niin sit sä voit käydä siihen istumaan. Sitten yksi toinen on, joka tää on aika vaikea tehdä. Mä en itekään tätä mitenkään välttämättä aina niin hyvin taida, niin tavallaan semmonen niinku hymyteippi, eli mä yritän vetää tästä näitä polvilumpio ympäri sen teipin tänne ja mä laitan sen tähän päälle. Ja tää tehdään sitten sillaisviisi, että mä yritän tätä suunnilleen mittailla tosta noin. Hakua mun alla. Ja nyt tässä voi esimerkiksi, koska nyt me haetaan tavallaan tänne molemmille puolille vähän niin kuin sitä samaa vaikutusta, eli tämä lumpi on niin kuin tänne sivuille. Niin nyt periaatteessa tuossa voisi toimia vaikka ihan vaan toisellekin puolelle laittaa toi.
kaikkea, vaan niin kuin esimerkiksi tuosta noin voisi vetää vaikka tuohon toisen teipin vaikka yli noin. Joo. Tämä teippi on kyllä sellainen kinesioteippi, että kokeile ja tunne, niin sillä saa paljon. Varsinkin just tämä teippi, tämä tyyli, että millä annetaan siihen tilaa. Nyt tässä vaan niin tämä keskiosa laitetaan tuohon vähän ylemmäksi, mistä toi äsken lähti, mutta kuitenkin selkeästi tuonne polvilumpion tuonne alle. Jotenkin mä laittaisin nyt itse asiassa tuossa keskiasennossa. Tuosta mä laitan siihen pienen tommosen tavalla pienen. Ja sitä voi vähän levittää. Noin. Ja nyt tulee tää sitten tää tosi helppo kohta. Liian lyhyt teippi tuli, voi sanoa nyt jo. Nyt mun pitäisi saada tää kierrettyä. Tää on jo ihan tuohon tuonnettu koko homma. Nyt laitapas tosta polvea vähän koukkuun. Koska nyt se ei saisi hirveästi kuitenkaan venettyä ihan älyttömästi. No ja sitten tää loppuosa päästään tästä niin, että se pannaan vaan tuohon päälle noin. Ei mennyt kauhean hyvin toi. Olen aika vähän tätä teippausta käyttänyt, koska noita polvilumpio-juttuja itsellä on ollut tosiaankin sen verran aktiivisesti vähemmän. Sitten tuohon toi. Jos vaan pikkasen lähemmäksi tuota lumpioa vielä tulla. Ja sitten tosiaan aina kun laitat sen teipin, niin voit vaikka vähän yli hinkuttaa näitä päitä, että se pysyy. Kokeilis nyt. Niin kun sä näet, niin vähän menee niin kuin iho ruttuun. Koitais vähän kävellä sen. Seisopas paikalla, löpäs kyykky. Tuus takaisin. Mitään vaikutusta, ihan sama. Ei ainakaan pahenna. Ei. Että ainakin huomattavasti heti näkee tonne, että ainakin sitä niinku, se nostaa ihan tuota lumpioa tuosta vähän. Että tavallaan siellä on nyt sitä niinku tilaa enemmän. Että voisi sanoa, että tommonen niinku semi-miinussuoritus oli. Osuu tuohon kohdalle. Se pikkusen tonne eteenpäin voisi saada. Mä pikkasen vedin vähän ehkä turha kireellekin, niin silloin se tulee ehkä vähän yli. Mutta tavallaan siis perus toi vapauttava teippi, niin se ajatus on sillä, että venytät ihoa, vaat sen teipin siihen päälle. Tuossa pitää vähän tavallaan saada sitä kierrettyä sen takia. Ja sillä venytys tulee siis. Niin, siitä tulee tavallaan se venytys. Koetas vähän liikkua nyt siinä. Ja